No nythän tämä rupeaa pelittämään. Elikkä huomenna 8.12.2022 maapalloa aktivoidaan neljännen kerran isosti tänä vuonna loppuvuodesta. Ensimmäisen kerran sehän oli elokuun 12. päivä maapallo. Ei kun aurinkomaapallo kuu Saturnus linjautui. Sitten siellä oli 26.9. aurinko kuu maapallo Jupiter. Ja sitten marraskuun 11. päivä, hetkinen, marraskuun 8. päivä meillä oli aurinko, maapallo, kuu ja Uranus. Ja nyt huomenna 8. päivä joulukuuta 2022 aurinko, maapallo, kuu ja Mars. Ja tässä linjautumassa nyt ei periaatteessa mitään erikoista sinänsä oo, varsinkin jos se olisi vaan sinne päin, mutta sitten siitä tekee muutamat asiat erikoisia. Elikkä ensinnäkin se, että se on niin suora. 44 minuuttia kello 6.55-7.39 kuu peittää Marsi. Elikkä Marsissa tuleva pimeä energia työntyy kuun läpi sen ajan. Ja se voimistaa sitten näiden pimeän energian tihentymän sisäistä painetta, kun ne liikkuu kuun sisällä. Ja muutenkin hän ne kohtaa sitten auringosta, maapallosta ja kuusta tulevaa pimeää energiaa koko matkan ajan ennen kuuta. Ja kuun läpäisyn jälkeen vielä auringosta ja maapallosta peräisin olevaa pimeää energiaa. Ja näin sitten maapalloa aktivoidaan normaalia enemmän, koska nämä tihentymät työntyessään toisen läpi. Poro vaikuttaa ja niiden sisäinen paine kasvaa, niin se oleva energia hajantuu isommalle alueelle. Ja sitä törmää enemmän sitä pimeää energiaa maapallon atomeiden ytimiin. Toinen tekijä on sitten tämä, että maapallo on tosiaan aktivoitu tänä vuonna jo 3 kertaa isosti. Ja sitten muutenkin nämä täydet kuut ja myös Neptunus oli siellä 17.9. auringon Neptunuksen välisellä alueella. Ja sitten kolmas tekijä on huomenna illasta. Ollaan kuun ja Venuksen välisellä alueella. Ja vielä 9. päivä aamuyöstä kuun ja Merkuriuksen välisellä alueella. Elikkä nyt sitten seurataan, mitä tapahtuu. Esimerkiksi nämä vuokkaltien heilurit voisi mennä sekaisin silloin, kun ollaan se kuu peittää Marsin. Se voisi olla sitten tornadoja, tornado outbreaks USAhan. Tulivuoret on aktivoitunut jo. Voimistuuko niiden purkaukset tai purkautuminen ja niin edelleen. Google Savorinen. Okei. Cheers.